Mä otan golfin itse asiassa nykyään tosi rennosti. Mulle se on paljon enemmän sitä yhdessäoloa ja hauskanpitoa ja vaan nauttimista lajista. Mä yritän innostaa muita tämän lajin pariin kirjoittamalla golfblogia plus sitten jakamalla paljon fiiliksiä kentältä. Tällä rundi aluksi mä tykkään yleensä ottaa yhden kuvan, jakaa vähän fiiliksiä kentältä ja kertoo frendeille, että ollaan pelaamassa. Peli alussa tietysti laitetaan heti gamebook käyntiin ja mietitään joku todella hassu hauska nimi sille. Mulla tulee kierroksia semmonen 70-100 kesän aikana. Ja tietysti talvet sit menee treenaten. Mä oon syöttänyt mun kaikki kierrokset gamebookia ja mä oon siis digitaalisuuden puolesta puhuja. Ja no joo, myönnän. Mä myös stalkkaan vähän muiden kierroksia sieltä. Mä luulen, että aika moni tekee, niin ne ei vaan myönnä. Mä toivoisin, että moni jättäisi ennakkoluulonsa ja lähtisi kokeilemaan tätä lajia paljon rohkeammin. Tää on niin easy nykyään, kun tasoitus päivittyy suoraan gamebookista eBirdiin. Tänään meni aika hyvin. Mä oon Heli ja tää on mun tapa pelata.